No niin, aloitetaan lehdistötilaisuus. Tämä ottelu oli tämän vuoden viimeinen varmaan molemmilla. Ensi vuonna sitten aloitetaan uusilla peleillä ja tämä oli varmasti täpötäydelle kuopiolaisyleisölle jännittävä ottelu. Se oli sitä alusta lähtien. Ilves teki tästä ottelusta ottelun isolla oolla. Seppo Hiitelä, kommentit ottelusta. No, meiltä ihan hyvä vieraspelisarja kärki vastassa ja pystyttiin ahdistamaan kalpaa 65 minuuttia, mutta ei vaan pystytty voittamaan. Pystyttiin kyllä luomaan tänään niin kuin myöskin laadukkaita maalintakopaikkoja ja että oli mahdollisuus voittaa tämä peli. Viikman maalissa tietysti oli hyvä, joka sitten tietysti piti meidän pelissä mukana, että peliesitykseen mä oon tyytyväinen, mutta tietysti ei tästä jäänyt kuin piste käteen. Ja sitten Tuomas Tuokkola. Nyt olisi tarinaa niin paljon kerrottavana, mutta on parempi, että mä yritän kertoa mahdollisimman lyhyesti. Oli ainakin näin meidän aitiossa, meidän valmentajana koettuna, niin oli kyllä äärettömän tunnerikas ja vaihteleva ilta, että äärettömän tyytyväisiä ollaan kahteen pisteeseen. Mun mielestä se kaksi pistettä saatiin sillä, että jaksettiin vaan jauhaa ja hakea sitä. Ja varsinkin eka eräs, niin se pelaaminen ei ollut niin kuin parasta. Että joka tapauksessa meillä oli kaksi tappio alla. Mutta se, että me pystyttiin parantamaan sen pelin sisällä ja sitten lopuksi saatiin runtattua se tasoitusmaali siihen, niin totta kai se tuntuu äärettömän hyvältä, mutta niin kuin mun mielestä me on hävitty noin kaksi edellistäkin peliä, niin me ei olla pelillisesti pelattu niitä huonosti. Me oltiin tänään 55 minuuttia tappiolla tässä ottelussa. Me ei mun mielestä pelattu huonosti huonoa jääkiekkoa. Se osoittaa sitä, että missä tässä sarjassa tällä hetkellä mennään ja kuinka hyvin ja fyysisesti Ilveskin puolusti. Totta kai Wikman viimeisenä lukkona siellä, että kuinka vaikeita se maalin tekeminen tällä hetkellä on. Että kyllä meidän pitää olla äärettömän nöyriä sille omalle suorittamiselle ja tekemiselle. Että Karin kanssa voisin vaihtaa pari sanaa toisesta päätuomarista, mutta siitä ei se enempää julkisuuteen. Ja sitten hallimiehiltä toivoisin kyllä pientä parannusta tuohon meidän jäähän, että jää on kyllä. Ajattelisin, että jos me yritetään vähän syöttää sitä kiekkoa, niin on se aika surkuhupasan näköistä, että se verran poikittaisi syötöä ja se paukahtaa sitä keskiympäristöä yhtäkkiä sinne pleksiin, niin jäälle toivoisin kyllä jotain, mutta jätetään ne sitten sinne ulkopuolelle. Äärettömän viihdyttävä kiekkoilta, ollaan äärettömän tyytyväisiä näihin kahteen pisteeseen ja nyt lähdetään vaihtaa vuotta ja sen jälkeen lähdetään kovaa ensi viikkoa. Näin valmentajat, otetaan vielä sieltä otteluvalvojan kommentit. Onko kommentoitavaa tästä tämän illan ottelusta? No, tässä oli puoli ja toisin tilanteita ja tämä päähän kohdistunut taklaus, niin sen mä olen tarkastanut tuolta videolta ja pyysin myös Saken sen katsomaan ja minusta tämä 2+10 on siitä ihan asiallinen rangaistus. Entä sitten ottelun Kalpan lääkäri Olavi Airaksinen kommentit tuosta jalasta, joka kantolalla sattui? No, mun on vaikea kommentoida, koska se lähetettiin sairaalaan, sitten tuli verta sen verran paljon, että sen verran iso vuoto ja mahdollisesti muita oheisvammoja, niin se on aina syytä tutkia sitten huolella tuolla sairaalassa. Ja se on hoidossa siellä. Ja tuohon, kai hän on tullut taksilla takaisin sieltä, että on jänne poikki ja kuulemma huomenna leikataan Tampereella, mutta tämäkin on tähän toisen käden tieto. Onko kysymyksiä valmentajille? Ei ole. Kiitoksia tästä lehdistötilaisuudesta ja Ilvekselle hyvää kotimatkaa ja parempaa ensi kautta.